sisään ja sitten helikopteri. Mitä te heittelette siellä? Nada. Eli käydään katsomaan, mitä noi pojat joutuu tekemään. Radioihettava helikopteri sisä- ja ulkokäyttöön. Ja se ladataan verkkovirralla. Ja 45-50 minuutin latauksella saavutetaan noin 12-16 minuuttia sitten tätä lentoaikaa. Täydellinen lennettäväksi sisätiloissa, mutta laitteella voi myös käydä ulkosalla. Mutta sitten pitää katsoa, ettei... Kun mä en kuunnellut niitä ohjeita. Kato. Joo. Yleensä niissä on molemmissa toi poweri. Kato, siinä on vilkkuva. Joo. Noniin. Oletteko valmiita näkemään, miten tällä lennetään? Nyt. Muistakaa se minuutti ja sitten se aikaraja. Tässä vaiheessa. Hyvä! Älä hajota sitä! No nyt siinä on kyllä... Toi nyt ei hyvältä näytä. Ei laittanut Sulla vaan on paremmin minuutti niitä aikaa. Joo, ei varmaan Eikö se ole kuuluteta mennyt siinä. jo? Ei oo ihan vielä. On. Lopeta nyt, ei tosta tuu mitään. Yritä nyt päästä sen renkaan läpi. Älä rikosta, että meilläkin on mahdollisuus. Noniin. Noniin, otetaan seuraava. Olipa aikamoista testausta. Joo. Kieltämättä. Hieno lelu, hieno. Ensimmäinen tuote, joka saatiin hajalta. Aivan. Mut joka kestikin kyllä aika paljon. Kyllä. Siis Kyllä, täytyy antaa kyllä arvostusta siitä, että ei ihan joka lelu kestä tällaista. ei välttämättä ollut ehkä niin kuin maailmankaikkeuden parhaimmat pilotit nyt. Mut hei, kelle te suosittelisitte kyseistä tuotetta? Kaikille vanhoille sotapiloteille. Varsinkin kun säkin lensit niin makeesti sillä, että ihan niin kuin tiesikin, että mihin suuntaan pitää lentää. Joo, päästään radan läpi tosta renkaasta ja maaliin. Joo, ihan No meni ei, mulle silleen. ei selitetty, että mikä se rata on. Mä ajattelin, että pitää tossa pöydällä käydä. Ei Jori, sä et kuunnellut Pyöräyttää siinä täältä ero. takaisin. Niin vetään noitten renkaitten läpi vaan. Joo. No, entäs toi ohjattavuus? Oliko helppo ohjata? Älä